Heipä hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Siitä on aivan liian pitkä aika, kun mä oon viimeksi ollut täällä ja nyt tuntuu siltä, että voisin taas ehkä vähän ruveta kuvailemaan. Mulla on jo monta ideaa päässä, mitä kaikkea mä haluaisin kuvata ja mulla onkin täällä kasa asioita, mitä mä haluan teille näyttää. Eli mietin, että mikä olisikaan paras tapa palata YouTubeen kuin ostosten esittely. Ja mulla on nyt tulossa ei 1, ei 2, vaan 3 tai ainakin vähintään 2. Riippuen vähän miten pitkän aikaa näiden kaikkien asioiden esittelyssä menee. Joten mennään hei suoraan asiaan. Mä aloitan ensin tällaisista, nämä siis viime aikojen ostoksia. Ja nämä ei ole missään erityisessä järjestyksessä, vaan käydään vaan läpi näitä erilaisia juttuja. Ja mä otan täältä ihan ensimmäisen asian ja ne on tämmöiset aivan ihanat tohvelit. Mä ostin nää tuolta Rustasta. Olisiko nämä maksanut ehkä 5? Nämä oli alennuksessa. Ja nämä on ollut siis niin mukavat. Mä oon kotona semmonen ihminen, joka käyttää villasukkia, koska oma kotitalo ja mä oon Vilukissa, niin pakko olla aina villasukat. Nytkin mulla on villasukat jalassa. Mutta näiden kanssa riittää, että mulla on vaan tavalliset sukat ja sit mä laitan nää, niin pystyy hyvin olla kotonakin pelkästään sit näillä, eikä tarvi olla välttämättä villasukki, että näihin ei oikein villikset mahuu, eli täältä niin kun varpaat vilkkuu sitten läpi. Kumipohja, nää on 3940 ja mun jalka on semmonen about 39, vähän kengästä riippuen, niin nää on ollut tosi söpöt ja ihanan pehmeät ja mukavat, joten erittäin hyvä ostos, voin suositella. Sitten myöskin Rusta-linjalla päivän siirtää. Mulla on tässä aika paljon tavaraa. Joo. Mä ostin Rustasta myös tämmösen, tää oli siis alennuksessa. Tää on semmonen niin kuin lämpökerrasto. Tän matsku on muistaakseni lähes 100% polyesteriä. Tää on sisältä tämmönen harjattu fleeci. Tämmönen ihana punainen talvi kuvioitu. Ja mulla on tänne myös housut. Mulla nää on koossa S ja sopii mulle ainakin tosi hyvin joustavaa kangasta. Ja polyesteriä ja elastaan ja pesulapun mukaan. Ja mä itse asiassa kokeilin näitä jo kerran ulkona, tai siis sillä tavalla toi housujen alla. Ja kyllä mä huomasin sen eron. Mä tosin oon ostamassa itselleni vielä merinoa, mutta nää kun maksoi yhteensä, olisiko nää maksanut 3,5 €, niin ajattelin, että varmasti kelpaa johonkin lapsen kanssa ulkoiluun aluskerrokseksi. Ainoa miinus, tosin se voi olla myös musta kiinni, että mä huomasin, että sähköistyy tosi helposti. Se voi olla se matsku, se voi olla minä, koska mä siis saan töissä autosta kaikkialta siis koko ajan vain sähköiskuja. Mä oon niin sähköinen ihminen. Mut joo, tähän hintaan niin mä sanoisin, että on ollut hyvä ostos. Ei ole vielä päässyt koko setti yhdessä käyttöön ulkoilussa, mutta kokeiluun ehdottomasti menee. Ja tää tuntuu niin mukavalta, kun tää matsku on tosiaan sisältä tämmöstä harjattua, niin mä voisin nähdä, että mä voisin pitää tätä kotonakin semmosena hengailuasuna. Niin on kiva ollut, tämä varsinkin hyvän hintainen oli. Mulla olisi vielä lisääkin tuossa Rustan ostoksia, mutta koska tässä päällä on kaikkea muutakin tavaraa, niin siirrytään eri kauppaan. Mulla on nimittäin tämmöiset aivan ihanan söpöt. Nämä on siis jarrusukat. Nämä on ostettu tuolta Tokmannilta joulun aikaan. Ja nämä on sisältä siis tämmöset. Ja siis nämä on ihanan lämpimät. Silloin kun me ostettiin nämä, niin mä käytin näitä varmaan viikon. Niin kun
päälläni ihanan pehmeät, ihanan lämpimät, niin mulle sopivat. Ja meillä on siis semmonen juttu, että lampaat ja pingviinit, hahmot, on siis lähellä sydäntä, joten erittäin minulle sopivat. Ei mitään muistikuvaa, mitä nämä maksoi. Olisiko nämä taisi olla myös alennuksessa, olisiko nämä ollut 3-4 euroa. Niin huomaa, että on ahkerasti käytetty täältä kantapohjasta. On jo vähän kuluneen näköinen, mutta siis superit. Sitten mulla on täällä parit Normalin ostokset. Tää on itse asiassa, mä voisin huijata, kun mä sanoin, että ne on ostokset, koska mä oon saanut nää sieltä ilmaisiksi. Normalin sovelluksessa on sellainen peli, mistä voi rapsuttaa. Tälläkin hetkellä taitaa olla rapsutuspeli siellä, niin sieltä voi voittaa erilaisia tuotteita, mutta itse asiassa toinen näistä taitaa olla, mä ostin jouluksi Normalin sen joulukalenterin, niin sieltä sain muistaakseni toisen näistä, ja ekana mulla on tässä tällaisia siis Finni-laastareita. Mulle nää ainakin toimii. Näähän siis toimii niin, että näissä on teepuuöljyä, ja mä löydän ne täältä. Tässä näkyykin, että on 2 eri kokoa, tommosia isompia ja pienempiä, sitten se vaan läntätään sinne Finnin päälle ja annetaan olla. Tässä lukee 8-10 tuntia, niin mä ainakin huomaan, että se Finni vähän niin kuin siitä laskeutuu ja pysyy tosi hyvin kyllä. Kyllä mulla on sitten semmosia vielä isomman kokoisia, että jos esimerkiksi haluaa tänne niin kuin selkään, että jos on vaikka useamman Finnin semmosia niin kuin rypäksiä, niin voisi käyttää myös. Niin kyllä aion ostaa jatkossakin näitä Finni-laastareita. Mulla itselläni, mikä vaikuttaa Finnien tuloon, niin mä huomaan, että on menkat. Ja sitten se, että miten paljon herkuttelee, varsinkin herkuttelusta, niin jos useana päivänä herkuttelee, niin tulee helposti Finnejä. Niin nämä on ollut siinä ihan pelastus. Niin suosittelen näitä. Ja sitten mulla on täällä tämmönen siis shampooharja. Tai siis mikä sen nimi on? Joo. Shampoo silikooniharja. Mullahan on siis tämmönen jo itselläni, itse asiassa 2kin. Ja satunnaisesti suihkussa myös käytän. Mutta tämmösen sai siis ilmaisiksi siitä Normalin joulukalenterista. Katsotaan, meneekö tää jollekin joulupakettiin, pistänkö Vintediin vai minne. Mulla on siis sielläkin profiili, en ole vielä laittanut sinne mitään myyntiin, mutta tarkoitus olisi käydä kaikki vaatekaapit läpi ja tyhjentää kaikki tarpeeton tavara. Niin sen takia otin sen tähän, kun se on kuitenkin ostos, vaikka en sitä itselleni tavallaan ostanutkaan. Sitten jatketaan vielä Rustan ostoksilla. Mä ostin sieltä tämmösen hoitoaineen. Tää on siis Sunday ja kosteuttava hoitoaine. Ja siis mä oon tykännyt tästä. En oo hirveästi vielä käyttänyt, muutamia kertoja. Tää ei niin kun, on semmosia hoitoaineita, mitkä tekee semmoiseksi tosi liukkaaksi hiukset. Niin tää ei tee mitenkään superliukkaaksi, mutta tästä jää siis ihana tuoksu. Tää on tässä on kookosvettä. Niin tästä jää ihana tuoksu hiuksiin. Ja tää mun mielestä tekee just silleen sopivan, että niinku kivan tuntuisiksi hiukset jää tästä. Ja mitä tää maksaa? Mä en muista, oliko tääkin alennuksessa joku 2 euroa vai 3 euroa. Ja tässä on 350 milliä. Niin voin suositella. Siellä myytiin myös tätä samaa sarjaa shampoota, mutta mulla shampoita on paljon, joten en ostanut sitten shampoota, ostin vaan pelkkää hoitoainetta ja tuoksuu tosi hyvälle. Myöskin Rustasta tämä seuraava. Ostin tällaisen. Tässä on siis suihkugeeliä. Tässä lukee bath myös. Bath ja shower gel. Niin tämmösen setin joulualejen jälkeen oli alennuksessa tää. Niin mähän en siis tarvisi aivan yhtäkään suihkugeeliä. Mulla on niitä miljoona tuolla varastossa, mutta mä en vaan niinku I couldn't help myself.
Mä vaan niinku, se vaan meni automaattisesti siihen ostoskoriin. Varmaan se oli se hinta ja siis mä rakastan kaikkia ihanan tuoksuisia suihkugeelejä ja siis niinku muutenkin kaikkea ihanan tuoksusta. Mä en ois kattonut mitä tuoksuja täällä on, eikä oo siis tuoksutellut, kuten huomaa, mä en ois avannut tätä koko hommaa. Mutta ne oli niin söpöt, niin ne lähti sit mun mukaan. Mulla on taas täällä sylissä muutama asia, toivottavasti ne ei tipahda. Seuraavana ostosten esittelyssä mulla on tämän näköinen purkki. Ja tämä on siis Scandin, siis niin superihanan tuoksuinen foaming cleanser, eli siis vaahtoputsari. Tää tuoksuu semmoselle karkille, siis niin ihana tuoksu, mä en kestä. Voin lämpimästi suositella. Mua vaan niin paljon harmittaa, että tää ei ehkä niin hyvin sovi mun iholle. Mä huomaan, että mun iho, tai niinku, tää on liian puhdistava mulle. Et jää ehkä vähän semmoiseksi kuivaksi mun iho. Että tavallaan sit pitää muistaa rasvata, mikä nyt ei välttämättä huono asia, mutta että en ehkä tätä sen takia ostaisi enää uudestaan, koska se ei vaan niinku sovellu mun iholle. Katon tässä vaan, ettei akku ei loppu kamerasta. Mut siis aivan ihanan tuoksuinen. Mä suosittelen kokeilemaan, jos tykkäät hyvästä tuoksusta ja tykkäät käyttää vaahtoputsareita, että miten soveltuu sulle. Mulle tosiaan vähän liian puhdistava, mutta siis aivan ihana tuoksu. Sitten seuraavana mulla on täällä Rustan tämmönen tonttu myöskin joulualoista. Hänellä on vielä lappu, hän ei päässyt tänä jouluna nyt esille, mutta me tykätään, tai minä ja meidän pieni prinsessa tykätään paljon tämmöisistä tontuista ja me ollaan viljelty niitä sitten tänne pitkin kämppää silloin joulun aikana, niin hänen nimensä näyttäisi olevan Walter, niin hän pääsee nyt sitten ensi jouluna meidän kanssa juhlistamaan joulua. Ja hei, mä unohdin tästä sanoa, mä ostin tän siis Prismasta aikanaan. Tää on jo ostettu pidemmän aikaa, sitten tää ei oo lähiaikojen ostos, mutta nappasin sen, kun se sattuu olemaan siinä hollilla ja muistin, että hei, tämähän on myös uusi, mitä en ole ennen esitellyt. Tää oli silloin alennuksessa, olisiko tää ollut joku alle 10, se maksoi 6-5 euroa, ehkä jotain semmoista. Sitten toinen Prisman ostos on tämä. Tää on Rainbown tämmöstä conditioner spray. Mullahan siis on sellainen tukka, että se menee tosi helposti takkuun. Mä oon ostanut ainakin yhden, mä katson just tonne hyllyyn, mä en itse asiassa ottanut sitä tähän, mutta semmosen yhden suihkutettavan hoitoaineen. Et mä ajattelen niinku tukan selvityssuihkeesta. Tiedättekö, kun lapsille myydään sitä muumisuihketta, niin mä olin eka ajattelemassa, että mä ostan sen. Sitten siellä oli myös tätä Rainbow, mikä on niinku lapsille suunnattu, niin tää maksoi puolet vähemmän. Olisiko se muumi ollut joku päälle 4 euroa ja olisiko tää ollut joku 2 euroa about. Ja mä ajattelin, että no otetaan kokeiluun. Mä oon käyttänyt tätä enimmäkseen itse muutaman kerran, suihkeuttanut tätä meidän prinsessan tukkaan ihan pikkasen. Hän kun tykkää hinkata takaraivaan esimerkiksi sohvaan tai muuten, niin sit tuntuu, ja sit kun on vielä kuiva talvisää, niin hänelläkin sit välillä tulee vähän takkua, niin on ollut hyvä ja niin kun hintalaatusuhde on ollut siihen nähden kyllä hyvä, toimii myös siihen takkujen selvitykseen. Sitten mulla on Normalista tämmönen hair finishing stick, eli tällä pitäisi saada kaikki haituvahiukset sitten kiinnitettyä tänne, ettei ne lähde lentelemään. Mulla niitä riittää. En ole vielä kokeillut. Siitä on hetki, kun olen viimeksi tehnyt mitään nutturakampauksia. Mutta tämänkin muistaakseni, tai tää tuli siitä Normalin joulukalenterista, niin katsotaan, miten tämä sitten ajaa asiansa nykyään, tai siis mulla ei aikaisemmin ole ollut tämmöstä, niin katsotaan miten tää sitten toimii. Sitten jatkamme Rustan ostoksilla. Myöskin Rustan joulualleista löytyy tämmöiset aivan ihanat vaaleat joulukuusityynyt. Näillä oli hintaa peräti 2,5 euroa kappale.
niin ensi jouluksi sitten saa sohvalle. Näissä on eri mikä se tekstuurilla olevia näitä joulukuusia lumihiutale kuvioita, niin nämä oli mun mielestä tosi söpöt, niin mä ostin näitä sitten 2. No niin, ostosten esittely. Ensimmäisen ostosten esittelyvideon tuotteet alkaa olla kohta loppu. Mulla on tässä vielä muutama sylissä. Ja yksi niistä on tämän näköinen ripsiväri. Onko se oikein päin? Näin päin. Joo. Eli tämä on, ei se oli väärinpäin. Maybelline The Rocket Volume Express. Niin haluaisitko tarkentaa siihen ripsiväriin? Kiitos. No kyllä se sieltä vähän näkyy. Vähän häntä haluaa nyt tarkentaa näköjään minun käteen. Mut joo, tältä siis näyttää. Tää oli mun mielestä ihan ok. Mä ostin tän Kerustasta jostain alennuksesta. Niin ei oo seuraavassa videossa tai sitä seuraavassa ostosten esittelyvideossa voi Ripsarin voittanutta, mutta on ajanut kyllä asiansa. Mutta en varmasti tätä ostaisi uudestaan, koska ei vakuuttanut yhtä paljon kuin sen, minkä näette. Sitten mulla on täällä siis koko pandan paketti. Siitä tulee sitten ostosten esittelyvideota, niin ei ole sen sieltä tilatun Ripsarin voittanutta. Ja sitten mulla on tässä vielä 2 juttua. Ja tää on ollut yksi mun lempparijuttu, kylläpäs kertoo paljon. Tämä on näin päin. Tämä on siis oho, mä laitan sen päälle. Tämä on siis verenpainemittari, langaton. Meillä on tätä Withingsin sarjaa myöskin langaton, siis otsakkuumemittari. Ja siitä ollaan tykätty. Ja tää on ollut kans hyvä ja kaunis. Tilattiin tää muistaakseni Black Fridayn alennuksista. Et tällä nyt saa osviittaa siitä, että mikä se oma verenpaine on. Ja mä siis jotenkin, mä en tiedä onko mä outo, mutta mä siis tykkään siitä tunteesta, kun se puristuu käden ympärille. Niin, wow. Nyt on ihanaa, kun voi sitä sitten vapaasti mittailla. Toki siinä on ne, että jotta saat mahdollisimman oikean lukeman, niin pitää olla vähintään puoli tuntia kahvijuonnista ja syömisestä ja jotain muutakin tämmöisiä niin sanotusti kriteerejä, mutta joo, tätä voin suositella, ollaan tykätty ja sitten tippuu pakettisylistä, niin pitää yrittää ottaa sitäkin. Niin. Ja jos mä nyt ihan huijaan, niin tästä taitaa mennä noi tulokset sitten sinne Withingsin tilille ja appiin, niin ne jää sit myös muistiin. Sitten tulee viimeinen asia ja se on tämän näköinen laatikko. Mä laitan laatikon kohta pois ja näytän teille siis tosta ihan tätä aktuaalista laitetta. Laitetaan tuo tuonne. Se on siis tämän näköinen ja tämä on siis vesi hammaslankain. No tässä ei ole lankaa, vaan tällä siis huuhdotaan nuo hammasvälit sen sijaan, että sä käyttäisit niinku hammaslankaa. Tässä on, en tiedä näkyykö miten hyvin, täällä on näitä valoja. Mä en nyt laita sitä päälle, ettei se ala surisemaan. Mutta siis mä kerrotelin nopeasti. Mun hammaslankausrutiini oli semmoinen, että minä lankasin joskus ja jouluna. Hyvä ehkä kerran vuoteen, jos muistiin jaksoin ehdin. Sen jälkeen, kun mä ostin tän joulun välipäivinä, niin on ollut ehkä muutama yksittäinen ilta, kun mä en ole tätä käyttänyt ja silloin aluksi, kun mä hankin tän, niin mä käytin tätä myös aamuisin. Nytten mä käytän tätä niin kuin joka ilta. Ja mä voin sanoa, että mä oon yllättynyt tän tehosta.
Tää siis ladataan. Täällä on toi kolonen, mistä löytyy johdon paikka, että sen voi ladata. Mä en oo tätä sen ekan latauksen jälkeen ladannut ollenkaan, eli akku kestää hyvin. Ja tätä päätä pitää vaihtaa siis, onko se 3 kuukauden väliin niin kuin hammasharjaakin. Ja tässä paketissa taisi tulla mukana, katsotaan, 2. Eli mulla on vielä yksi vara tämmönen nozzle-osa, tämä osa. Eli täällä tulee siis kovalla paineella vettä ja sitten vaan käydään kaikki hammasvälit läpi. Ja mun oli ensin tarkoitus tehdä niin, että mä lankaan mun hampaat ja sen jälkeen mä alan käyttämään tätä. No, sitten kun tuli se aika ottaa tämä käyttöön, niin enhän minä malttanut mitään langalla, lähdetään vaan tällä vaan, ja sitten me jossain vaiheessa, joku pari viikkoa, mitäkään mä olin käyttänyt sitä pari viikkoa, niin mä silleen, mäpäs kokeilen nyt langata mun hampaat, että tuleeko sieltä niin sitä kakkaa, onks täällä lähtenyt ne kakat pois sieltä hampaiden välistä, ja siis mä olin yllättynyt. Se oli siis illalla, kun mä lankasin, eli päivän aikana on saattanut tulla sinne hampaiden väliin shittiä, niin siellä siis ei ollut paljon mitään. Eli tämä yksinään oli siis putsannut ne mun hammasvälit. Niin mä voin suositella tätä suurella sydämellä. Mä ostin tää alennuksesta, olikohan tää 30 Tokmannilta vai 40. Niin siihen nähden, että mä oon käyttänyt ennen hammaslankaa joskus ja jouluna, ja nyt mä oon käyttänyt tätä joka ilta, lähes joka ilta, niin mun hampaiden hoitorutiini on parantunut, tai se, miten mä huollan niitä omia hampaita, niin on parantunut aivan suunnattomasti tämän hankkimisen jälkeen. Niin jos susta tuntuu, että sä et jaksa, tämä ei ole mikään maksettu mainos, niin mä suosittelen tätä. Mulla ainakin se, että tuli tämmönen kiva lelu. Täällä on hihna, sit se voi kiristää. Ja tänne siis laitetaan täältä vettä. Ja sitten kun on käytetty, niin se vesi tyhjennetään ja se laitetaan kuivumaan. Tästä tää alaosa lähtee siis irti. Niin mä oon ihan tosi iloinen tän ostosta. Mut joo, tässä oli ensimmäinen osa. Ja kiitos, jos katsoit tämän videon näköjään. Tästä tuli jo aivan hurjan pitkä. Ja nähdään ensi videon parissa. Heippa!